Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Me on Lukki, eli paha lapsi, ja tänään me testaillaan yhdessä tällaista Smobyshef lasten pääsiäismunalelua. Olisi tarkoitus hypätä siis pää eellä tänne laatikon sisälle ja kahtoa ihan ensimmäisenä, mitä kaikkea täältä laatikon sisältä löytyy, ja sen jälkeen lähtee sitten testailemaan suklaamunien tekemistä täältä laatikosta löytyvien reseptien perusteella. Me on itse koulutukseltani siis leipurimestari ja kondiittori, ja tällä hetkellä me työskentelen konditoria vastaavan työtehtävissä. Suklaahommia me ei ole ehkä niinkään erikoistunut, mutta niitäkin on tullut kyllä tehtyä sitten siellä konditoriakoulun puolella. Onnistuuko pääsiäismunien teko lasten leikkisetillä? Se selviää sitten seuraavaksi. Tässä muuten paitokai suositusikäraja on sitten 5 vuotta. Että tää on tarkoitettu yli 5-vuotiaille tämä pääsiäismunasetti. Sisältä täältä löytyy siis tällaiset pääsiäismunien tekoon tarvittavat suklaamunamuotit. 2 kappaletta, toisessa on vähän pienemmät nämä pääsiäismunakolot ja toisessa on sitten vähän tämmöiset heftimmän kokoiset. Saa tehty vähän isompia pääsiäismunnia. Sitten täällä on tämmönen ilmeisestikin vesihaude, eli Bain-Marie. Miten se sanotaan? Bain-Marie. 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 Ja sitten täällä on pakkauksia ihan erikseen olemassa tällaisia söpöjä tarroja ja sitten tällaisia foliojuttuja. Ja pääsiäismunille totta kai myöskin tämmönen kiva pikku pahvirasia. Lusikka ja mikä vittu tää on? Anteeks nyt vaan. Joo, tää on tämmönen joku pursoti, missä tulee useampi eri tämmönen pursotusterä. Tää näyttää kyllä uhkaavasti siltä, että kun tänne tunkee jotakin suklaata sisälle, niin se on sitten kaikki sylissä. Ja voin kuvitella, että jos joku 6-vuotias leipos tällä setillä niitä suklaamunia, niin sitä sotkun määrää. Sitä olisi varmaan sitä suklaata kirjaimellisesti jossain seinässä ja katossa ja lattiassa ja joka paikassa, että... Joo, tää on näköjään ihan tämmönen ruuvattava malli, missä vaan laitetaan tää terä tälleensä hierittämällä tähän suppiloon. Tää ei oo muuten mikään sponsoroitu video, vaan mä oon itse ostanut siis tämän leikkisetin tätä videota varten. Tää maksoo 19,94 € postitettuna. Jos oot kattonut mun edellisen Smobyshef leikkivideon, niin sä tiedätkin, että näiden mukana tulee aina tämmönen reseptivihkonen, josta löytyy sitten erilaisia leivosreseptejä, mitä voi sitten testailla kotosalla. Tästä vihkoista löytyy itse asiassa yllättävän monta erilaista reseptiä. Ja oli oikeastaan aika vaikea jopa valita, että mitä niistä haluaa lähteä kokeilemaan. Mut minä ajattelin, että olisi kaikista hauskinta testata näitä vaikeimman näköisiä reseptejä, eli tuollaista kukkopääsiäismunaa. Ja sen lisäksi mä haluan testata tällaista kukupääsiäismunaa, koska nämä molemmat oli ihan älyttömän söpöjä. Tässä näkyy kaikkia näitä tarvikkeita, mitä tarvitsee siis pääsiäismunia varten. Tummaa suklaata ja valkosuklaata. Tämmönen rouhe sulaa siis huomattavasti nopeammin kuin sellaiset kivikovat isot suklaaköntset. Mä oon tässä tutustunut tähän ohjevihkoseen hetkisen aikaa ja sanotaanko, että nämä ohjeet on täällä hieman suurpiirteisiä. Että tuota. Meillähän on siis vain 1 kappale näitä hauteita ja esimerkiksi tuohon pupumunaan tarvitsee sekä tummaa että valkoista suklaata sulatettuna ja sama homma siinä kananmunassa, että siinä kananmunassa. Kananmunassa. Että siihen tarvitsee myöskin tummaa ja valkoista suklaata. Ja sitten jos me yritetään pärjätä tällä, niin... Voi pojat, että ollaan nimittäin pulassa. Mie ajattelin, että tehdään tommonen tee se itse suklaahaude. Sen takia tässä on tämä kattila. Niin päästään vähän nopeammalla, eikä tarvitse sitten kikkailla ihan niin paljon. Suklaajuttujen kanssa on tosi tärkeää, että on hirmu tarkkana veden kanssa, ettei missään nimessä vaan käy silleen, että sitä vettä pääsis lörähtämään sinne suklaan joukkoon, koska sit siinä on riskinä, että se suklaa juoksuttuu. Sen takia ehkä noissa ohjeissakin painotetaan niin paljon sitä, että nämä kaikki jutskat pitää tehdä aikuisen kanssa eikä yksinään. Voi kun tämä on niin pieni tämä lastenhaude. Meillä on töissä aina tapana puhua sellaisista niin sanotuista kisakauhoista, jos joku käyttää sellaista aivan naurettavan pientä kauhaa jonkun homman tekemiseen. Eli esimerkiksi sellaisen 5 litran massan kanssa sellaista tämän kokoista lusikkaa, niin sit se olisi niinku kisakauha. Mutta kyllä tämä on niinku the kisakauha. Tämä on niinku maailman pienin tämmönen sekoituslusikka, mitä minä olen ikinä nähnyt. Tämä varsinkin on niin lyhyt. Oikein oppisestihan kaikkien pääsiäismunia esimerkiksi konvehteihin pitää temperoissa suklaa ennen kuin sitä suklaa käytetään, mutta näissä ohjeissa se suklaa käytetään ihan vaan sulatettuna. Se temperoiminen itsessään tarkoittaa siis suklaan lämmittämistä,
jäähyttämistä ja sitten uudelleen lämmittämistä siihen kuorrutuslämpötilaan. Sitä temperoimista tehdään ennen kaikkea sen takia, että siihen suklaaseen tulisi semmoinen ihana rapsahtava rakenne, mutta myöskin sen takia, että siihen suklaaseen tulisi semmoinen kaunis kiilto ja se oikein silleen sulaisi suussa se suklaasen temperoimisen jälkeen. Temperoidusta suklaasta valmistetut koristeet ja esimerkiksi suklaamunat ja konvehit myöskin säilyy huoneen lämmössä eikä ne muutu semmoisiksi tahmasiksi silloin, kun niitä käsittelee. Huomioarvosta on myöskin se, että kotitalouksille on myynnissä myöskin sellaisia tosi näppäriä suklaata, jota ei tarvitse välttämättä temperoida. Mm-hmm, niin se on. Se on ihan totta. Esimerkiksi sellaiset Candy Melts-nimiset napit, jotka on maustettu vaikka jollain mansikalla tai sitruunalla tai kinuskilla. Ne on sellaisia, joita ei tarvitse temperoida ollenkaan, vaan ne on käyttövalmiita ihan sellaisena. Tällaisia suklaata kutsutaan siis konditorioissa nimellä kuorrutesuklaa. Ja nämä suklaat sisältää siis kasvirasvaa, joka mahdollistaa sen, että sitä suklaata ei tarvitse temperoida. Näitä suklaata, mitä minä tässä sulattelen parhaillaan, kutsutaan taas nimellä aito suklaa, koska ne sisältää runsaasti kaakaovoita. Tässä ohjeessa näyttää, että tuo suklaa pitää nostaa tällä lusikalla tuohon pääsiäismunamuottiin. Ja sitten vain yksinkertaisuudessa palella se siihen munamuottiin ympäriinsä. Tähän ei tarvitse hirveän paksua kerrosta varmaan laittaa, kun tähän tulee vielä toinen kerros ja vasta sen jälkeen sitten se täyte. Se, miten pääsiäismunien kuoret oikeasti tehtäisiin, olisi se, että tämä kaavettaisiin tämä muotti aivan täyteen suklaata, niin järjenvastaiselta kuin se tuntuukin, ja sen jälkeen se muotti käännetään ympäri ja valutetaan siitä sitten ne ylimääräiset suklaat pois. Ja siitä syntyy sitten se kuori. Nyt nämä menee sitten jääkaappiin 10 minuutiksi. A few moments later. Tästä muotihuuruisuudesta voi päätellä, että me oikeasti laitettiin tää pakkaseen. Mutta se on nyt jo jähmettynyt, eikä mennyt kauaa. Sitten pitää tehdä vielä toinen kerros tätä tämmöistä valettua suklaata tähän pääsiäismunaan. Ja sitten tässä vaiheessa tehdään myöskin noi kaikki koristeet, mitä tulee tuohon pääsiäismunan koristeeksi. Eli nyt tästä me ollaan tekemässä tätä valkoista munaa, niin siihen tulee tummalla suklaalla sitten toi heltta ja sitten tulee toi nokka. Sehän tässä vähän pelkona, että kun näin on nyt temperoidusta suklaasta tehtyjä, niin siinä on myöskin se mahdollisuus, että ne ei irtoa tästä munamuotista, mutta... Noin, nyt se olisi niin kuin se toinen kerros siinä tehty. Me vetäisin vähän tällä raapalla tuosta noita ylimääräisiä pois, että sitten ei käy silleen just, että se lohkee siitä reunasta. Ja tässä nyt näkyy, että pitäisi ruveta sitten käyttämään tätä kauhujen työvälinettä. Nyt kun me päästään tästä irti, niin tää on ihan salettiin röplyä joka paikkaan tää suklaa. Me pitää tietää tarkalleen, että minne me on laittamassa. Tää tuolla on se heltta ja se nakka on tuossa. Iik. Paikka. Tässä voisi vähän ehkä ravistaa, niin... Sit sitä menisi niinku joka paikka. Ja sitten me itse asiassa tarvitaan tälle munalle myöskin se alusta, minkä päälle se muna laitetaan. Sitä ei näköjään ollut tuossa ohjeessa missään. Mutta minäpä kursataan sen tässä samalla, kun tässä näyttää, että se on tässä samassa muotissa. Onko se toiminut sillä, jos vetäisi sillä ruutolla? Toimikohan tää silleen? Jos niinku... Ei toimi! Toivotonta! Näin. Ja nyt? Tämä menee jääkaappiin 80 minuutiksi ja sillä aikaa minä saan pestä nämä minun tahmaset tassut. More moments later. Tähän täytteeseen tulee 60 grammaa kondensoittua maitoa ja 50 grammaa kookosjuureita. Tätä täytettä olisi tarkoitus laittaa näille molemmille puoliskoille. Aavistuksen verran tätä täytettä varmaan jää yli, mutta se ei haittaa, koska minä voin syödä sen suoraan tästä astiasta. Nyt tämä menee jääkaappiin pariskytä minsaa ja sen jälkeen tehdään sitten seuraavat pääsiäismunat tähän samaan muottiin. Nom. Älä tule pahaa munaa, tule hyvää munaa. Excuse me, can you come out? Huhu! Mie tein nimittäin yhden satsin temperoidulla suklaalla näitä suklaamunia ja ne lähti siis niin livakkaan, että me ollaan lipsahti lattialle se toinen niistä puoliskoista. Ei tarvinnut paljon lonkottaa eikä heilauttaa sitä muottia, kun ne oli irti jo siitä muotista. Ja nää näköjään on tälleen... ja vähän jäykemmin kiinni. Noi! Nyt se lähti. Olipa kova työ! Nää tummemmat suklaamunat tehdään täysin samalla tavalla kuin nuo edelliset. Eli ensin valetaan yksi kerros tätä suklaata tähän munamuottiin. Ja sitten toinen kerros suklaata. Tämän muuten voipi levittää tämän suklaan myöskin pensselillä halutessaan. Koska suklaamunissa on loppujen lopuksi ei tarvitse olla älyttömän paksua kerrosta sitä suklaata, vaan siihen riittää myöskin ohuempi kerros eritoten, jos se haluaa täyttää vaikka jollain töhnismassalla.
Ja sitten vielä ne pupukoristeet, eli toi nenää ja sitten noi korvat. Ja ne piti taas siitä valkosuklaasta, että siitä tulee kans semmonen kaksivärinen tästä siis munasta. Ai niin. Ja tähän piti ottaa sitten tämä meidän älyttömän kätevä pursutin. Tää aivas, mä olisin kyllä melkein voinut laittaa tuon tällä lusikalla helpommin tonne kuin tällä pursuttimella, koska tää tuntuu niin jotenkin. Järeen vastaiselta kapistukselta. Täällä oli se nenä. Valuu! Kamalasti valuu! Korvat. Tähän toiseen täytteeseen tulee siis 50 grammaa kuohukermaa ja sitten 100 grammaa valkosuklaata, suklaavuroja 25 grammaa. Sitten nämä mennään jääkaappiin. Later. Miksi nämä edelliset lähti niin nihkeästi? Olikohan meillä liian vähän aikaa? Niin kun ne oli ihan jähmettyneitä siis silloin kun me yritin irrottaa, mutta ne ei vaan lähtenyt irti. Tää ainakin näyttääkin paljon kiiltävämmältä tää suklaa jo lähtiessä. Jep. Weird. Ne lähti irti. Jee! Tuossa ohjeessahan siis neuvotaan laittaa noin munanpuolikkaat yhteen silleen, että siihen pursutetaan sitä suklaata tohon puolikkaalle ja sitten painetaan ne yhteen. Minun mielestä se olisi helpompaa tehdä silleen, että lämmittää jonkun paistinpannun tai kattilan tai jonkun vastaavaa ja sitten pitää vähän aikaa siinä pohjassa sitä munanpuolikasta ja sitten vaan painaa ne yhteen silleen, että se suklaa ikään kuin sulaa siihen väliin ja tarraa sitten ne puolikkaat kiinni toisiinsa. Mutta koska nyt tehdään ohjeiden mukaan, niin täällä onkin meillä suklaat jo valmiina. En aio kyllä ottaa sitä pursotinta, mikä tuli tässä setissä, koska se on aivan susi. Sen sijaan me teen itse tämmösen pursutuspussin leivinpaperista, koska tää on vaan paljon parempi. Näin. Ohut kerros tähän reunaan, niin eiköhän se sillä tarraa jo ainakin jollain tavalla kiinni sit toi suklaamuna. Näitä ei kannata kauhean pitkään varmasti kädessä yrittää haudutella näitä valkosuklaaversioita varsinkaan, kun ne tuntuu lähtiessään niin semmoiselta todella äärimmäisen pehmeillä. Sama homma. Näistä muuten huomaa jo heti näistä suklaamunista sen, että kun näitä ei ole temperoitu, niin ei tarvitse paljon pitää kädessä, niin niihin rupeaa jäämään noita sormenjälkiä aivan välittömästi. Ei tarvitse kuin hipasta siihen suklaapintaan, niin siinä on sitten jo semmoiset sormenjäljet siinä pinnassa, että niille ei oikein maha mittaa. Haluatko kuulla munavitsin? No? Mikä tää muna on? Entäs tämä? Vaakea pystymuna. Se on muna pystyssä. Aha. Tää rupeaa sulamaan niin nopeasti tää suklaa. Sos. Ja sitten tähän tuli vielä se nokka. Tässä kukkomunassa on vielä lisäksi tollaset tehty tommoset raijat tohon alalaitaan. Siinä ohjeessa lukee, että ne pitäisi yrittää valuttaa siihen siinä vaiheessa, kun se on käännetty pystyyn se muna. Mutta voin sanoa, että siitä ei tule kyllä yhtään mitään, koska painovoimahan lähtee luontaisestikin tekemään siinä omia taikojaan. Ja niin kuin arvata saattaa, niin sit jos yrität pursuttaa jotain tuollaista valuvaa asiaa tällaisessa asennossa, niin sehän valuu siihen silleen todella, todella rumasti, eikä yhtään sen näköisesti niin kuin tuossa kuvassa, niin laitetaan nuo rajat sitten mieluummin tässä vaiheessa, kun se on vielä mahdollista. Sitten käännetään vielä nää pystyy. Mie laitan tänne alle vähän liimaa. Noin. Ja alustalle. Noin. Liimalöröt sinne. Alustalle. Äärimmäisen sulavainen on pitää suklaati. Tuossa pupumunassa on tommosia strösseneitä tuossa alalajessa. Niin se, että se on ollut jääkaapissa toi muna, niin se tarkoittaa sitä, että se ei kyllä sinne se rössellys tartu. Ei hevillä, eikä rockmusiikilla, eikä varmaan teknollakaan, vaikka miten yrittää sitä sinne humputtaa. Niin vaihtoehtonahan on kaivaa tuolta joku kuuma ilmapuhallin tai fööni esiin ja yrittää jollain tavalla toivoa, että se ei sulaa koko
koko tavara käteen siinä sitten, mutta tuota, minä mietin, että tarttuskohan se, jos minä vähän laittaisin siihen suklaata. Ikään kuin semmoisia pieniä pisaroita ja sitten painasin niitten päälle sitä juttua. Nyt toivoo, että se tarttuu siihen. Okei. Rottaa. Se toimi. Harkittu juttu. Niinkö? Noita isompia munia on mielestäni aika turha touhu yrittää mihinkään tällaisiin folioihin ruveta pakkaamaankaan, mutta siis minä tein muutaman tällaisen ylijäämän munaa tuosta suklaasta, mitä mulla jäi pyörimään tuonne astioihin, niin minä voisin näitä kokeilla pakata sitten folioon ja tehdä niistä sellaisia oikeita pääsiäismunia, mitkä voi laittaa myöskin rasiaa ja koristella. Nämä pienet folioarkit on kaiketi tarkoitettu vaan näille tällaisille yksittäisille pikkukoristeille, mutta eipä se toisaalta haittaa. Voidaan tehdä tämmöisiä folionameja sitten, mitkä pakataan tuollaiseen sitten pikkukonfehtirasiaan. Expectations versus reality. Mehän tein tuossa kameran ulkopuolella siis testattavaksi meille myös tuosta reseptivihkosesta tämän praliinitäytteisen version, johon piti siis itse keitellä praliinia, kun Suomessa ei myö mitään mantelipraliinia valmiina kaupoissa, niin tässä on sisältö sitten itse tehty praliinia. Tässä oli valkosuklaata ja sitten niitä riisimuroja, riisisuklaamuroja. Joo, siinä oli se bounty-täyte, joo. Ja tässä oli täytteenä krokanttia, nutellaa ja kahvikakkuu. Tässä ottaa. Mitä katsotaan hyvää? Onpa makkeeta. No on. Veikkaan, että yhden tommosen, kun se olisi kokonaisena, niin ei tarvitsisi kyllä varmaan koko pääsiäisenä syödä enää. Niinpä. Miten paljon kuokosta? Bounty ei ole sitä meikäläisen ihan ylintä herkkua. Mutta toi maistuu ihan sille bountypatukan täytteelle. Tuohon jos vielä lisäisi ehkä tuon suklaakuorrutteen, että se olisi tehty niinku suklaakuorella. Ja sitten ehkä vielä joku suklaasydän siellä, niin sit se olisi varmaan aika lähellä bountypatukkaa. Sehän vittu, kun tuossa on vielä yksi muna. Ja sitten on tämä viimeinen Suskin Special Edition muna, jossa siis suklaa on temperoitu, että muna on säilynyt huoneen lämmössä. Aika makia. Oh. Niinku kaikki, mutta todennäköisesti niin sen takia, koska lapset tykkää yleensä semmoista ällöimeellistä asioista. Jos pitäisi laittaa järjestykseen niin kuin 1, 2, 3, niin mikä on sinun lemppari ja mikä on vähiten lemppari? No näistä on pakko nyt valita, että tämä murojuttu meni ykköseksi, koska itselläni tämä olisi voinut olla vähän semmoisena just viileämpänä paremman makuinen. Hyvä makuisia. Siis kaikki oli minunkin mielestä yllättävän hyviä. Siihen näyttää, että on edelleenkin ollut resepteillä tehty. Minun lemppari oli tuo kookos, ylläri. Toka oli ehdottomasti toi riisijuttu. Tuo oli yllättävää siis toi riisihomma, että se maistuu vähän jopa semmoselle riisisuklaatyyppiselle. Mutta tälle yhteenvetona jos sanotaan, että voiko lasten lelulla tehdä pääsiäismunia? No voi. Kyllä voi. En odottanut, että niistä tulisi näin hienoja kuin mitä näistä oikeasti tuli tästä mun tekeleestä. Oli aika jännät täytteet näissä, että ei nyt ehkä välttämättä olisi ihan itse keksinyt heti näitä, mitä noissa resepteissä oli, mutta toisaalta tämmöisiä nyt vai vaikka itsekin sitten keksiä jotakin uutuuksia, että laittaa mitä haluaa. Kiitos tuhannesti, kun sä oot jaksanut katsoa tämän videon tänne loppuun saakka. Toivottavasti sä oot viihtynyt tämän erittäin kummallisen leivontavideon parissa. Jos sä haluat nähdä minun edellisen Smoby Chef leikkisetti leivontavideon, niin se löytyy linkattuna tuosta videon alta, niin sieltä voi käydä sitten klikkailemassa siihen videoon seuraavaksi. Me nähdään tuttuun tapaan seuraavalla videolla. Oikein ihanaa pääsiäistä ja tippatii! Eikös tämä nyt ollut vähän korni? Oli. Korni oli.